Suojelusenkeli meditointi. Sulje silmäsi. Ota 3 syvää ja pitkää hengitystä vatsan pohjasta lähtien. Uloshengityksellä puhallat pois kaiken raskaan energian itsestäsi. Anna pääsi vapautua päivän askareista. Kuvittele niiden vain häviävän. Aina kun ajatuksia nousee, kiitä niitä ja lähetä ne pois. Rentouta kehosi täysin. Kuvittele matkaavasi kehosi läpi rentouttaen jokainen osa itsestäsi, aloittaen jaloista. Rentouta jalkaterät, polvet ja reidet. Anna alavatsan rentoutua. Ylävatsa. Rintakehä rentoutuu. Kädet, käsivarret ja hartiat rentoutuvat. Rentouta pakarat, alaselkä, selkä. Anna niskan rentoutua. Pää ja kasvot rentoutuvat. Rentouta silmän ympäryslihakset. Posket ja leuka. Anna kurkunpään rentoutua. Visualisoi itsesi ympärille valkoista valoa oleva kupla. Anna valon vahvistua ja voimistua. Voit suurentaa tai pienentää kuplaa, mikä tuntuu sinulle sopivammalta. Nauti rauhasta ja tyyneydestä ympärilläsi. Kutsu arkkienkeli Mikaelia seisomaan oikealle puolellesi. Voit visualisoida hänet juuri sellaiseksi kuin haluat. Näe, tunne tai vain tiedä, että arkkienkeli Mikael seisoo oikealla puolellasi. Tunnustele hetken, miltä hän tuntuu. Kutsu nyt arkkienkeli Gabrielia seisomaan vasemmalle puolellesi. Arkkienkeli Gabriel auttaa sinua pääsemään irti epäilyksistä ja pelosta, kasvattamalla itseluottamustasi. Pysy hetken yhteydessä Gabrieliin. Kun teet näin, voit tuntea itsesi virkistyneeksi. Pyydä arkkienkeli Urielia tulemaan eteesi. Tunne, kuinka ajatuksesi tulevat selkeämmäksi ja keskittyneemmäksi. Havainnointikykysi kasvaa ja tunnistat sekä ymmärrät muiden motivaatiot ja teot selvemmin kuin koskaan ennen. Nyt voit pyytää arkkienkeli Rafaelia seisomaan taaksesi. Tunne hänen voimakas parantava energiansa heti kun hän saapuu. Sinut on nyt ympäröity 4 arkkienkelin suojauksella ja voimalla. Visualisoi puhdasta, kirkasta jumalaista valoa tulevan taivaasta alas ja pääsi kautta kehoosi, virkistäen jokaisen hermon, elimen, lihaksen kehossasi. Ota yhteys jumalaiseen lähteeseen. Kun olet valmis, ja vain jos olet valmis, tunnet kauneutta, tyyneyttä, puhtautta ja häikäisevää, melkein sokaisevaa valoa, joka tulee läsnä olevasta 4 arkkeenkelistä.
Kiitän nyt kaikkia arkkienkeleitä. Kiitos teille kaikille. Tänään tarvitsen teidän apua saadakseni yhteyden suojelusenkeliini. Pyydän teidän apuanne. Tiedän, että minulla on suojelusenkeli, ja vaikka toisinaan tunnen hänen suojauksensa ympärilläni, tahdon tietää enemmän. Pyydän teitä auttamaan minua tässä tapaamisessa. Ota 4 syvää henkäystä. Ja avaa itsesi sallien suojelusenkelisi tulla luoksesi. Pyydä suojelusenkeliä astumaan eteesi. Miltä hän näyttää, tuntuu. Tunne yhteys sydämessäsi, ja kun teet näin, tunnet yhteyden kasvavan vahvemmaksi. Voit kysyä hänen nimeään. Onko hänellä viestiä sinulle? Tai haluatko kysyä häneltä jotain? Voit viettää hetken suojelusenkelisi kanssa keskustellen ja nauttien tästä ihanasta yhteydestä välillänne. Kiitä suojelusenkeliäsi ja ympäröi hänet rakkaudella. Kun olet valmis, voit päästää hänestä irti ja voit istua vielä hetken hiljaisuudessa ja pikkuhiljaa tulla tietoiseksi ympäristöstäsi.